Hirttiä! Homma. Ui, Vitja! Nyt sä et pääse tänne, nyt sä et pääse tänne. Sä kyllä yksi. Ei, mä löysin rautaa. Mä en haluu panee tänä uomaa. Niin, joo, mä tekee reitin kuos. Sinne. Mä tekee reitin sinne ylös. Ei puhuta sun hienosta lauluäänestä nyt tänään enempää. Sä voit huomenna sitten privaattishowna laulaa mulle. Sopiiko? Ok, tämä me mufaseen. Hei, me tarvitaan reitti tonne meidän taloon. Niinpä. Mä menen hakkeen puuta tässä yöllä. Joo, tässä yöllä. Simplekin. Mä menen rakentaa reittiä tuolta alhaalta päin. Wow! Mä seuraa 4 skeletonia, 1 zombi ja 4 creeperi. Ei! Mulla ei oo poikki. That's fucking shit. Nyt tarvitaan pikki. Tuliks se jolo jo tänne videolle? En tiiä. Wow! Ai muna. Okei, täällä yhdellä on rautalapio. Yhdellä zombilla. Ja mulla on muna. Ai. Ai perse. Ah! Teleportat kuulep, kuulep. Okei. Okay. Älä nyt viitti. Mä saat kirkos. Joo. Meinasitko se kuolla? Kyllä. YOLO! Bitches. No. Mm. Hyvä, pääsiskö? Hei! Zombi, älä tappaa villageria! Tapetaan tää! Zombi! Joo, anna miekkoja pikki. Anna miekka pikkiä ruokaa. Onko? Okay. Ei mulla ruokaa. Onpa. Se voi just söit. Ui, mä tapoin melkein ton. Hei, täällä on hiiltä. Mennään hakemaan. Voi. Tapetaan kaikki zombit, jotka yrittää tappaa villagereita. Ja niin se ruokaa. Katso tätä vaaleanpunaista tyyppiä. Sen vaihtoja vai? Niin. Aa joo. Kyl mä tän tiiä. Sharpness. Ihan ok. Täällä on näitä kirjahyllyjä. Let's get them! Täällä on crafting table. Joo, elikkä viime jaksossa Viime jaksossa ei ehditty selitellä niin paljon, että mikä hittää täällä. Niin. Let's playtä. Minä. Salama. 12345. Eli Joni. Niin. Ja tuleeks meille? Tuleeks se yksi vieras tänne? Ei se tuu. Ei se tuu. Eikö? Ei tuu. Se Arctic hikke. Ei! Ei tuu kumpikaan niistä, ketkä olis voinut tulla. Päästä nyt ulos! Mä rikon ikkunan, kun se toi yksi ei päästä mua ulos. Mä pitää nyt vaikka tekee taloa jotain semmoista. Joo, hei, annaks pikine? No, ei mulla. Mä en tekee. Mä en taloon. No, mutta meidän pitää ottaa tekee taloa nyt. Eiks meillä oo taloa? Käykset jos... Ei tää ei ole. Oi. Au. Sillä on miakka. Eikä oo. Eiku onko? On. Ai se sai mun miakan joo. Saanko mä mun kamat? Joo, oota. Enim. Täällä on jotain. Oh, mulla on yksi sydän. Ei lähde hakkaamaan. Tässä on sun miakka. Kannattaa alkaa antaa miakka sille, joka voisi tappaa. Yhdellä miakan sivalluksella. Älä. Sulla jäi puol helaa. Sulla jäi puol helaa. Aha, ajaa! Mä luulin, että sä sait regeni siitä. No, älä syö ruokaa, jos sä voit kuolla. En ottanut sun
kamoja yhtään. Paitsi että kaksi pihviä. Anna mun kamat! Mä otin vaan kaksi pihviä. Ne on siellä samassa paikassa. Hei, mä tarvin pikiin. Tästä et. En mitään. Ai! Kirjoitiks se kautta viiva kill? Miksi? Koska se, mulla oli enemmän kama kuin sulla. Mm. Se on helpompaa, että sä kuolet ja mä annan sit sun ne kamat. Joo, ihan sama. Kuole. Okei, okei. Tapa. Mä hakkaan sut. Jolo bitches. Tää, mä kuolen. Joo, ei, vaan. No. Uso. Rauhoitu. Elää! Voi vitsi. Joo, mä elän. Sä oot oikeassa. Anna mun kamat. En. Anna mun kamat. Hei, anna mulle puuta, niin saat sun kamat. No, kun mä olin just mennäs hakkaa puuta. No ei sulla mitään millä hakata, niin sun on ihan tarhaa pyytää multa kamaa ennen kuin sä menet hakkaamaan. Puuta mulle! Musta on tullut tämmönen tämmönen... Haltia. Tyranni. Haluuks sä puuta? Tässä on. Joo, haluan. On niin hehehe, helvetisti puuta. Mulla ei ole muuta! Okei, missä meidän ovi on? En mä tiedä. Tää on oma talo, meidän pitää purkaa tää. Eikä tarvi. Me rakennetaan tähän pari kerrosta lisää ja laajennetaan ja muuta, mutta... Nyt puuta. Rakennetaan vaikka puusta. Joo, puuta. Mähän menen hakemaan. Ei kun sä haet puuta, koska se on tylsää katsoa. Okei, mutta anna mulle eka... Te voit craftaa semmonen juttu. FPS tipahti äsken. Täällä on crafti table. Tuu. Okay. Craftaa mulle kaksi kirvestä. Ja miekka. Kaksi kirvestä? Niin. Millä? Mistä mä craftaan? Mä kuolin. Ja mä hain puuta. Mä olin hakenut just puuta ennen sitä. Mulla ei ollut puuta. Mä en saanut puuta. Sä kuolit. Voi jumaa, kökkä sun kanssa. Täällä on vaikka mitä vielä. Missä? Täällä! Mä sä et ottanut yhtään kaikkea. Ai nykyään aina jollakin läpi. Okei. Okay. Kato, täällä on puuta. Ei niitä kuulu persen. Okei, nyt riitti. Täällä on sulle vähän puuta. Lol. Drop party. Joo. Täällä on yks puu. No niin, haluuks et mä heitän nää sulle yks kerrallaan? Tää on mun kavat, joo. Et syö mun ruokia, voi! Ei sulla on nälkä. Missä oli crafting table? Täällä. Tapa vaikka itses, niin sit nälkä lähtee. Nälkä lähtee tavalla hauskalla. YOLO bitches. You only live once. Nää. Ei olla ilkeitä. Mienesi antaa sulle huen. Tai lapion. Mutta sä alkaa tekee farmeja myös. Koska mä vähän tarvitaan niitä. Ehkä joo. Anna mulle kirves. Ei kun kiveä ensin. Kivikirves on paljon kovampi. Mulla on kyllä kiveä. Jaa. 14. Tai oikeastaan 19. No, tässä. Haloo. Haloo. Anna. Täällä. Anna mulle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja tikku.
Hei muuten, nyt on uusi update. Tiedoksi vaan teille, jotka seuraavat tätä ihan sairaan stalkerina silloin varmaan 2014 luvulla. Niin kuin minä teen Excelin ja Jopin videoilla. Teitä on vähän muuttunut ilmeisesti tää inventori juttu. Joo. Sä voit pitää pohjas kaikenlaista hölönpölönää. Joo, se sotkee mun inventori. Eikä sotke. Sotkeepa. Ui saakeli, täällä on spideri. Jos kukaan ei järjestä näitä. Mut jos sä triplaklikkaat tota niin sitä hölöpölönää. Jotain itemia, mikä on ihan sikisoki siellä. Triplaklikkaa sitä. Huomasin. Haluuks sä kirvees? Joo, kiitos. Ja tuu tänne, täällä on hiiltä ihan juu sakisti. Ai siellä alhaa. Täällä. Okei. Okay. Anna eka mun kirveet. Saat yhden kirven. Anna mulle kirveen. Lensi alas. Ei kun siis kirveen. Ai, jossa, hyvä. Tässä. Mielestäni Minecraft on huonontu tässä updatessa. Niin, koska blokkien läpi näkyy. Muuten se olisi ihan sairaan hyvä. Mä vihaan tuota inventori-updata. Se on tosi kätevä, kun craftaat. Sulla on kädet. Sä oot kätevä. Kiitos. Oh snap. Noniin, mä me hakee ihan seevelisti puuta. Mä pystyn kuvaamaan tohon puoleen. Aloitettiin tää, oliks se 4 vai 5? Joo, ei nyt vedetä hirveen pitkiä, kun tota kummiski. Tiedätkö, niin, tulee aina niin pitkiä, hiivat ja pitkiä. Hei, onks sä huomannut, että sä sprinttaat paljon nopeemmin nyt? Se on tottunut massivecraftissa siihen vampyyrin nopeuteen. Mä nyt voin vastata. Kuka nyt sulle soittaa? Se, joka piti tulla meidän kanssa. Oikeesti. Sano sille, että se tulee nyt sisään serverille. Se on yllä... Sanotaan, että se on väliaikaisvieras. Ei se pysty. Se on matkalla tyyli harkkoihin. Miten joku voi olla niin humo, että harjoittelee? No ei, se oli läppä. No... Mulla on itseasiassa video siitä, mitä se teki Omegles yksi päivä. Hyi vitsi! Ei kukaan halua nähdä. Miten niin? Se on ihan poika. Tai no niin, en mä dissaa homoja, mutta... Oho! Yks kanali kunnon rage mulle! Ja se muni munan. Oi. Paha. Munalla on jotain, mitä sulle ei oo. Oh, servas. Meni ihan hiiliseksi. Hompeti. Mut huomenna tulee uusi update. Taasko? Joo, et silleen, et ne fiksaa jotain bugeja. 1.5.1. Joo. Nyt ollaan menty betan numerosta mun mielestä ohi, vai miten se meni? Mihin beta on loppu? Eikä olla. Ymmärrä. Betassa oli 1.5 asti, vai miten se meni? Oliko? Mä en tiedä. Mun mielestä viimeinen beta, mitä löytyy. Pelasitko sä Minecraftia vielä silloin? En oo kuvannut 1.3.2 tai ennen. Pelannu on tosin 1.2.5. Aetheri. Vai Aetheri? Just paras. Mä tiedän lakumiksi teki sitä. Lakumiksi on äijä. Tähän mä matkin. Mä yritin kuvata kännykällä sitä näyttöä. Mitä? Joo. Mut sit ei pystynyt kännykästä nettiin uppoamaan. Nykyään pystyy. Niin, Androidista. Mut se olikin Nokia. Mulla on Android. No niin, mullakin. Onks sulla Android? Usko joku moi. Kauan sitten. Mitä taas? What that shit? Hanki sit villaa, me tehdään sängyt meille. Joo.
Paitsi no, on nyt mainaamassa, kato kun mä löysin rautaa. Eikä mulla oo kivipikkiä. Hei, missä mun kaikki kivespikit on? Toi hei, toi on multa matkittu. Mitkä? Mikä? Kives. No, ajaa. Eiks muilla saa olla kiveksiä kuin sulla? Ei. Ei kun siis sitä mä vaan, että chesteissä, niin siellä on semmonen kyltti, missä lukee kivekset, koska siellä on kaikki cobblestoneja ja semmoista shittia. Sä et ymmärtänyt. Vitsi jos meidän skype on... Sä oot sanoa niin, koska sulla ei oo kiveksiä. Ja vitsi olisi nolla nyt, jos meidän skype alkais lagaa. Joo, kesken kuvauksen. Niin. Kiva tää luolaverkosto tässä meidän spavnin alapuolella. Niipä. Mä hankin tänä eilen ensimmäiset timantit legitisti. Etkä kreativella. Kautta ei. Jollakin häkeillä. Mä en oo koskaan saanut timantti ilman, siis ilman kreativeä. Lol. Siis mä en oo koskaan pelannu ilman kreativeä. Tai kyllä mä oon, mä pelaan mekin aina, mut sit se menee aina siihen. Et sä oot cheattaamaan. Niin et, no mä rakennan nyt tän talon, no mä otan nyt vaan pari timantti. Ihan sama, ja sit lopulta saa kunnon kreativeserveri. Serveri? Serveri, mun kaveri, yksi kaverista sanoo, serve, single playeri serveriksi. No niin, se periaatteessa onkin. No niin, mut ei se nyt niin. Hei, no niin, me hankin, sä oot hyvä, jos sä hankit nyt 4 villaa. Okei. Okay. Eli toisin sanoen mä tuun ylös täältä. Kyllä. Ah, mun yläkerta on valmis. Onks se hieman? Ui! Ui hyöveli, täällä on spideri. Okei. Okay. Miks spiderit, kun niitä hokkaa, niin ne ei enää oo punaisia sille. Eikö? Ei. Tai en mä tiedä. Mä oon kerään täällä... Voidaan juustpissin! Jei! Jes, tee mulle. Joo, ehkä. Mulla on 2 stringiä. Onko? Oo. Oi jumma. Se on se perusluutti, kun tappaa yhteen. Saa 2. Hyvällä tuurilla. Perusluutti. Hihi. Sä oot perus. Tää mitä vitsiä? Hei, älä ota niitä hiiliä siitä pois! Mä olin just joo, mä rautaa. Joo, oota, mä laitan sinne 20. No, eeppinen yläkerta. No, mut mä teen se isommaks. Älä dissaa. Ei tää en edes mahdu seisomaan. Ei, koska se, mä teen sen isommaks. Se on mun yläkerta. Enkä teet isommaks. Sen ylä... Se on niin pieni, että sitä on pakko suurentaa. Et se näkee mikroskoopilla. Oli niitä aikoja, ensimmäinen jakso meidän totani Sky Islandia. Joo. Servattiin vaan tosiaan. Niin. Togledovn fall. Ei saa siitä tap... No vesi on ilkeä. Elia, Elia. Find you! Hei, syömmekö te milläks? Onko, hei, mun pitää nyt mennä. No, terve. Terve. Eikä sit toi pois, moi.